Oikein hyvää päivää, se on Visu fanikanava täällä taas, elikkä Eeli. Ja tänään meikä teki Google Formsiin tällaisen kyselyn, mihin te voitte mennä. Mä laitan sen linkin tohon, ei videon vaan tonne mun tietoja osuuteen. Elikkäs sinne mun tietoja osuuteen menee silleen, että meet Googlen ja sieltä, tai meet YouTubeen. Ja sitten kerrotatte tänne, mistä löysitte, eli Visu-fanikanava. Meikä teki tänne tästä Visu-kanava. Eli te ootte niinku tässä näin. Niin tänne tulee sitten, kun tää video on julkaistu, niin tänne tulee sitten linkit. Se linkki, mistä siitä napsautuksella voitte mennä kattoo sen. Sitten sen vie teet tällaisen, tai teillä näkyy se näin, eli teillä näkyy näin, eli kaikki on pakollisia, mutta nämä kaksi ei ole pakollisia. Tämä on pakollinen, että pelaatko Fortnite, pelaatko GTAta muuta. Eli täällä on siis vaihtoehdona otsikko, mistä pelistä tykkäät. Pelaatko Fortnite? Kyllä. Joo tai ei. Pelaatko GTA? Joo, ei. Pelaatko Mine? Joo, ei. Pelaatko Steep? Joo, ei. Eli missä on tällainen tähti, niin kuin tässä GTA Fortnitein kohdalla, niin ne on pakollisia. Niin on pakko sanoa joo tai ei. Mutta Mine ja Steep, niin se on sellaista, niin siihen ei tarvii laittaa. Tänne pitää laittaa sähköposti, mun mielestä mä laitoin sille, että sähköposti on pakollinen. Ja silleen, eli se tulee tänne, kun vaikka olette tietokoneella, niin tästä lisää muu linkki. Niin täällä on mun pääkanava ja kauppa, Visu feikkikauppa, käy tsekkaa mitä tuotteet siellä on, ja mun pääkanava eli Place. Tänne tulee myös se Fromsin juttu, linkki, mistä pääsette tähän, ja sitten mä näen täältä vastaukset, mä tein yhden vastauksen, eli täällä mä näen vastaukset, täällä tulee vastauksia, mä näen mistä te tykkäätte, mistä pelistä, niin mä tein tällaisen, että mä osaan sitten tehdä mistä te tykkäätte. Elikkä joo, nähdään seuraavissa videoissa, se on moi!